Postilaatikkoja on hauska saada. Ainakin postilaatikkoja. Muumilaaksossa kirjeet ovat postilaatikkoja, mutta siellä on postilaatikkoja ja jopa postilaatikkoja. Postilaatikkoja. Huusitko sinä minua? No vittu mieti. Teille on kirje. Putoaa, putoaa. Tepsi. Ahaa. Ai. Postelioni, saisinko sen kirjeen? Iskiusan. Muutaman päivän perästä mymmeli palasi perästä. Mymmeli on paljon isompi kuin mymmeli ja rauhallisempi. Tuolla skaalimumma. Onko se täynnä ilkeitä olentoja? Ei minun tietääkseni. Katso savua. Savu tarkoittaa ruokaa. Se on mummitalo. Meidän täytyy mennä panemaan. Minä on ollut... En minä ole rasit. Enhän muumipekko. Onpas siellä tuulista. Ottaako joku lisää teetä? Mikä hätänä? Hirviö hyökkää kimppuumme. Hirvimamma. Yes. Onkohan kaikilla kunnon aseet? Saisinko sen kirjeen? Eristin sielua. Postilaatikko. Postilaatikko. Oi. Se on täällä. Missä? Siellä, heti oven takana. Jaaha. Isä, mitä tuo jaaha tarkoittaa? Ei, älkää avatko ovea. Eteenpäin. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Merke otti jalat alleen. Siinä se on. Postilaatikko. Postilaatikko. Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Postilaatikko. Lähde ennen kuin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8...
on parempaa. Se on paljon